Mä en nyt niitä käy läpi, eli ne on ihan samat mitä sieltä netistä löytyy. Olette varmaan kaikki lukenut sieltä. Mut kerratkaa tästä, jos ei ole tuttu. Mut sitten tärkeä arviointikriteerit. Eli ennen kuin lähdette kuvaamaan, niin kannattaa katsoa, että millä kriteereillä sitä teidän työtä tullaan arvioimaan. Ja mä käyn nämä läpi, eli tää on tämmöiset kuin omaperäisyys ja idea, tekninen toteutus, visuaalisuus, teemanmukaisuus ja vaikuttavuus. Eli niin kuin huomaatte, niin läheskään kaikki näistä kriteereistä ei pureudu siihen aiheeseen, siihen teemaan. Eli jos tuntuu, että on vaikea löytää jotakin siihen uusi rakkaus, niin jos te hoidatte kaikki muut osa-alueet hyvin ja se edes läheltä liippaista aihetta, niin silloin voi tulla jo aika hyvin pisteitä. Eli huomioikaa se monta kriteeriä, mikä saa sitten jonkun Saku-mitalin varmaan ja kunniakirja ja jotakin. Ja sen lisäksi on sitten mahdollisuus saada kunniamaininta. Eli jos ei ihan palkintosijoille yllä, mutta jotenkin muuten loisti esimerkiksi jossain arviointikohteessa oikein huomattavasti, niin voi saada sitten kunniamaininnan ihan erikseen. Ja kisatoimisto käsittääkseni ilmoittaa sitten jokaiselle, joka on päässyt palkintosijoille tai sitten saanut kunniamaininnan. Ja käyttäjätunnukset on tämmöiset kuin digi.saku ja Saku-Stars 2012, mutta ei tarvitse muistaa, mä jaan jokaisen tämmöisen lapun. Eli näillä käyttäjätunnuksilla kirjaudutaan näille koneille ja myöskin sitten tuon toisen luokan koneille. Ja päivän aikataulu sen verran, että niin kuin säännöllisesti sanotaan, niin valokuvaukseen on varattu aikaa 3 tuntia ja kuvien käsittelyyn on varattu aikaa 3 tuntia. Mutta sellainen tarkennus siihen, että voi tehdä niinkin, että käyttää valokuvaukseen aikaa esimerkiksi vain tunnin ja 5 tuntia käsittelee sitä kuvaa tai kuvia. Eli se voi olla myöskin useasta kuvasta koostuva kollaasi, ja joista sitten palautetaan, ja se lopullinen tuotos on kuitenkin sitten